Tällä kertaa ollaan harjoittelemassa Trackmanin avulla distance-vetsejä. Ja tässä on nyt vähän tällainen paremman pelaaja etäisyysharjoitus. Me yritetään lyödä ilmassa 45 metriä, saada pallo nousemaan 28,5 asteen kulmaa 5-8 vetsillä. Ja se mihin toi launch angle vaikuttaa, niin launch angle on hyvin pitkälti verrannollinen etäisyyskontrolli. Spinniä halutaan yli 6800 niin, että kun se pallo tulee maahan, se ottaa yhden pompu ja pysähtyy paikalleen. Attack angleä 4-5 astetta. Impact height tarkoittaa, miten korkealle siellä lavassa se osuma tulee. Ja me ollaan nyt tehty niin, että me on tiputettu sweet spottia nelosuraan. Trackman yleensä piirtää sen vitoseen. Me halutaan se nelosen alle noin 4 milliä, joka antaa parhaan spinnin. Sitten me halutaan, että dynaaminen lofti on mahdollisimman iso siihen nähden, millä korkeudella me lähetetään palloa. Eli dynaaminen lofti on tuolla 4,1-4,2 kieppeillä, ja silloin me pystytään tuottamaan noin 9 metriä korkea lyönti. Ja tässä haetaan nyt siis osumatarkkuutta sinne lavan alareunaan. Meillä on tässä ammattilaispelaaja Matias Rantala pelaamassa. Ja Matias lyö tuohon muutamiin lyöntejä ja me vähän nähdään, mitä sieltä tulee. Eli 45 metriä on se mitta, mitä haetaan. Sieltä tuli vähän pitkä 46-metrinen, joka lähti pikkusen matalana. Impact height oli niin alhaalla, eli se osuu selkeästi, niin kuin kuvasta nähdään, tänne alareunaan. Tunsit sä tämän niin kuin näpeissä, että osuma oli alhaalla? Yes. Nyt oli aika makea. Edelleenkin impact height oli vähän matalalla, -2. Tässä on hyvä esimerkki hyvän pelaajan spinnilyönnistä, eli siitäkin huolimatta, vaikka lyötiin 6 astetta alaspäin, eli aika jyrkässä kulmassa osumaa, niin osuma on tuolla lavan alareunasta. Meille aika useille käy silleen, että kun me lyödään alaspäin, niin se jyrkkä osumakulma johtaa siihen, että osuma tuleekin lavan yläreunaan, jolloin spinni häviää aina. Ja toi on suurin piirtein se, mihin me pyritään. Osuma tonne nelosuraa, 3. ja 4. väliin ja siihen korkeat spinnit. Ja